Johtopaikalla kakkonen Willis Rain Power yrittää nyt pientä irtiottoa sisäradalla, ei tällä hetkellä kutonen Dynamite Savoy pysy kyydissä mukana, 3.500 väliaika on 13.5 ja sitten kohti viimeistä puolikasta 8 Igor Dubas Bosk jatkaa toista rataa pitkin kakkosena, 9 Star Photo on sijalla 3, seuraavina tulevat toista rataa 4 Dare on sisällä 6 Dynamite Savoy, kolmatta koettava 7 Harry Sundown, mutta näillä on matkaa voittokamppailuun. Harry Sundown tulee tällä hetkellä vahvasti, mutta laukkaa, Harry Sundown laukalla. Maalisuora enää jäljellä, runsaat 200 metriä on Paaluleesta laukkaa, kakkossijalta numero 8 Igor Dubas Bosk on nopeasti ravilla, johtohevonen kuitenkin 2 Willis Rain Power ja tämä on tällä hetkellä karku teillä, 9 Star Photo on toisena ja sitten 8 Igor Dubas Bosk kolmantena ja Star Photon loppukirja on hurja, se saavuttaa hippulat vinkuen johdossa olevaa Willis Rain Poweria ja onko yllätys, että Tommi Kylliäinen ensimmäisenä maalilinjalle, eipä tietenkään, voittaja on Star Photo! Viimeinen puolikas 13,5. Nyt lähtee hyökkäykseen 3.11 Star Photo etenee hyvin. Johdossa jatkaa numero 2 Fuking Fabressa, ulkopuolella on toisella radalla 9 Like Dynamite, 3.500 väliaika on 16.5 ja kolmannen kirissä 11 Star Photo. Tulee edelleen väki vahvasti ja tulee mukaan kamppailemaan Kartivet Mittin karsinnan voitosta. Johtoon jyrää 9 Like Dynamite ja ulkopuolelle 11 Star Photo. Tämä kaksikko tekee tässä kohtaa pientä rakoa muihin. Kaukaa takaa koettavat parannella ulkoa 4 Imaginable, 5 Bardot Savoy ja Bardot Savoy tulee kyllä hyvin, tulee tosi hyvin alun lisämetrien jälkeen, mutta matkaa voittokamppailun taitaa silti olla liikaa, 12 Espadrillos laukkaa. Suoralla ollaan 9 Like Dynamite, 11 Star Photo selvittelevät välejään ihan tasatahtia tullaan, 100 jäljellä johtaa Like Dynamite, mutta Star Photo ei anna periksi, ei sitten tuumaakaan. Se on 11 Star Photo vastaan 9 Like Dynamite ja kumpi voittaa? Se on Star Photo! Salon ponit juhlivat jo, sinne meni 2 voittoa, tästä kolmas samaan taloon. Star Photo ensimmäisenä maalissa. 700 metriä lähtöä jäljellä, 5 Star Photo kärjessä, 7 Way toisella, 12 Champlain Vania nousee toisesta ulkoa kiriin kolmannelle perään, 11 Ivory Susanne, 13.2 kolmas väliaika, kirissä myös 9 Hartwig, 8 Tsingaling, nämä kuitenkin kaukana vielä kärjestä, jossa käynnistyy viimeiset 500 metriä. Johtopaikalla 5 Star Photo, sen takana 6 New Crow Ecstasy, toisella 7 Away ja kolmatta kirii 12 Champlain Vania, taustalta yrittävät myös 11 Ivory Susanne, 4. kiriin kääntävä 9 Hartwig ja kirissä myös 8 Tsingaling, loppusuorille kaadotaan 5 Star Photo johtaa, 6 New Crow Ecstasy sen takana, vailla kiriväyliä, 3. tulee 12 Champlain Vania ja 4. kovaa 9 Hartwig, mutta kärjessä Star Photo hallitsee. New Crow Ecstasy, Champlain Vania, ulkoa kirivä Hartwig, Toto väännössä, Tommi Kylliäinen ohjastaa, 5 Star Photo voittaa. 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään 2 Hohohaha Sisu, nappaa kärkipaikan 1 Halberys Classic, tulee lähinnä johtavaan, sitten toisella 3 Gulagong Jet. Se tiputtaa nyt johtavan kantaan, toiselle ilman vetoapua 10 Pellerock, kolmatta eteenpäin 6 Star Photo, toista rataa seuraavana 9 Illuminati Hope, lähinnä 5 Epic, Epicin ulkopuolella on 4 Mission of Soul, joukon hännillä 7 Star of Playmate. 2 Hohohaha Sisu, Jani Ruotsalainen kärjessä avaa puolikkaan aikaan 12.5. 6 Star Photo etenee toiselle ilman vetoapua, johtavana takana 3 Gulagong Jet, toisessa ulkona 10 Pellerock, kolmas pari 1 Halberys Classic, 9 Illuminati IH, neljännessä parissa 5 Epic ja 4 Mission of Soul, joukon päättää 7 Star of Playmate. 2 Hohohaha Sisu johtaa, sen ulkopuolella puolittain 6 Star Photo, Santtu Raitala johtavana takana 3 Gulagong Jet, Iikka Nurmonen sisärataa kolmantena 1 Halberys Classic, Pekka Vehviläinen, toista rataa seuraavana 10 Pellerock, Jani Tantiroiko, sen takaa lähtee reissuun 9 Illuminati IH, Martti Pellikka, 14.5 kierroksen vauhti.
Päätöspuolikas käyntiin, ho haha sisu johtaa, rinnalle vyöryy suosikki Star Photo. Star Photo kärjen kupeella ja kolmatta rataa jyskyttää 9 Illuminaatti IH ja suosikki kaksikko. Onko tässä irtoamassa voittomatsiin 3 Gulagong Jet, nousee kolmanneksi ho haha sisu neljäntenä, 5 Epic viidentenä, loppusuoralle tullaan ja Star Photo on nyt kärjessä. Star Photo johtaa, 3 Gulagong Jet on nyt kakkosena, 9 Illuminaatti IH tulee ulkoa kamppailun kakkossijasta, mutta kuutonen Star Photo tuo Santtu Raitalalle illan neljännen, 9 Illuminaatti IH kakkosmatsiin, voittajan 6 Star Photo.